Seuraava biisi on nimeltä se Tammikuun viimeisenä päivänä ja se löytyy myöskin vuonna 2013 ilmestyneeltä LP:ltämme nimeltä Kello käy. Sitä on kyllä myynnissä tuolla tauon aikana. Olkaa hyvä ja käykää jonoon. Eli tammikuun viimeisenä päivänä. Se tyttö tarttui kiinni ja me tutustuttiin. Teatterin lavalla me suudeltiin. Vain punaiset esiriput ympärillämme. Ne suojasivat sinä yönä rakkauttamme. Tammikuun viimeisenä päivänä. Tammikuun viimeisenä päivänä. Ne tarjosi sitä juttua meille, miten pitää elää. Me kuunneltiin sitä aikamme ja käännettiin niille selkää. Älä pelkää. Me punnittiin yleisön moraalia. Varsin meitä ihmisiä ja vahvoja. Joskus kirveellä heittävät ja haavoittavat. Joskus lämminät arvoit antavat. Tammikuun viimeisenä päivänä. Tammikuun viimeisenä päivänä. Ne tarjosi sitä juttua meille, miten pitää elää. Me kuunneltiin sitä aikamme ja käännettiin niille selkää. Älä pelkää. Kiitoksia paljon. Seuraavaksi taas ihan vauhdikkaampi kappale. Sen nimi on Yksinhuoltajan aamu.
näytä kulla mitä minä valitan. Ikeen kevyesti alitan. Joku kysyy multa missä mietin yöni. Sanon turpa kiinni sillä hoidanhan työni ainakin ajoittain. Minä herään kalpeena kuin aamu seurattavanani on yksi huomajan aamu. Aamu, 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 aamu. Aamu, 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 aamu. Aamu, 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 aamu. Aamu, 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 aamu. Kiitoksia. Ehkä äskeisen sisältö oli turhan poikamainen tämän ikäiselle, mutta voihan sitä ihminen elää muistoissaan ja joskus on suorastaan pakko